Sisään. Joni, kuinka kauan sinä olet ollut meillä töissä? Vastahan mä nyt pari viikkoa. Ja 6 sekuntia. Tiedätkö, kuinka puistomme saa energiansa? Kammesta käännetään. Aivan. Kammen avulla tuotetaan kaikki puistossamme tarvittava energia. Meidän kampivastaavamme Kari on sairastunut. Ja minä olen valinnut sinut tähän vastuulliseen tehtävään, koska sinulla ei ole kielitaitoa asiakaspalveluun. Sinun tulee kääntää kampea joka päivä tasan 9.23. Ei hetkeäkään aikaisemmin, eikä hetkeäkään myöhemmin. Tai puistomme lakkaa toimimasta. Ymmärsitkö? Sinulla on siis 7 minuuttia 23 sekuntia aikaa kipittää suorittamaan tehtäväsi. Hop hop. Ai niin. Hei, odota. Minun autoni, se ei ole täysin kunnossa. Siihen lensi ketjuöljyä ja minä en aja likaisella autolla. Pese se. Ja naamasi. Excusez-moi, où est la toilette? Tuolet, häh? La toilette? Tule. Ei kun, mä oon menossa tonne. Quoi? Où est la toilette? Tuolet. Ja tuoli. Oui, oui. Tuolla on penkki, johon voit istua. Oh, merci beaucoup. ¿Dónde está? ¿Qué? Oh, no sé. Halo? Anteeksi, en ymmärrä. Löysin tän puhelimen. Ja... Anteeksi, en ymmärrä mitä te... Kom. Just gerade. In. Danke. Danke. About time. Na English. Добро пожаловать. Bienvenue, välkommen, willkommen. Jo oli aikakin. Tervetuloa. Siis häh? Odottelit mua? Du har ett problem. Problem. Ongelma. Voitko sä puhua suomea? Löysit maasta puhelimen, jota et voinut palauttaa, koska sulla oli niin kova kiire. Ja jos se nyt ihan väärässä olet, taitaa tässä olla vähän muitakin ongelmia kuin pelkkä puhelimen palautus. Miten niin? Mähän palautan sen. Minne? Kauneimmalle olennolle, jonka olet nähnyt. Ei, kun mä palautan sen... Ei hetiä mitiä, Jonipoju. Mulla on sulle kaikki, mitä tarvittet. Ripaus. Ruotsalaista suvaitsevaisuutta ja saavillinen saksalaista järjestelmällisyyttä. Ja sitten vielä. Viraus.
espanjalaista aurinkoisuutta. Vähän venäläistä itsevarmuutta. Ui. Ja vielä ranskalaista rakkautta, aavistus. Noin. Miten oikein tiedät mun nimen ja tän kaiken? No mun vaan pitää tietää. Mut kuka sä oot? Theodor, sano vaan Theodor. Tässä on sulle kaiken maailman lientä. Otahan oikein kunnon kulaus, niin minä luulen, että sinun kaikki kielelliset kommunikaatio-ongelmat ovat menneitä huolia. Mulla ei jano, kiitos vaan. Montaako kieltä sinä osaat? Lasketaanko Suomi mukaan? Otappa tästä vielä. Tilkka viisautta. Ja juo oikein Pohjoismaiden kautta. Ai, ihan kaikki vai? Excusez-moi, monsieur, où est la toilette? Vous voyez la maison là-bas? Oui. Les toilettes sont là derrière la maison. D'accord, merci beaucoup. Joni, minä annoin sinulle yhden ainoan tehtävän. Katso ympärillesi. Sähköt ovat poikki, karuselli ei pyöri. Vuoristoradassa lapset huutavat pää ylösalaisin äitiä ja isää. Laamolla on hirvittävä hiki, kaloilla on kylmä. Kaikkien puhelimet on varastettu. Okei, espanjalaisen tytön puhelin on varastettu. Onko sinulla tähän jotain sanottavaa? I'm sorry. Mä en oikein tiedä, mitä tässä tapahtuu. No, se on kyllä huomattu. Mene päästämään piuket tauolle. Paul pyysi mua tuuraan sua. Thanks. ¿Por qué nada funciona aquí? Vamos allí. Bueno. Vas a encontrarlo. Dai ei telefon. Perdona, tienes que esperar la vuelta siguiente. ¿Pero tú hablas español? ¿Sí? Parece que sí. ¿Me puedes ayudar? He perdido mi móvil. ¿Hay un depósito de objetos perdidos por aquí? Gerard Brevid Huvuningogen. ¿Qué? Oh sí, está al lado de la puerta principal. Ah, gracias. Können Sie mir erzählen, gibt es hier ein italienisches Restaurant? Ja, es gibt hier eins. Also, wo? ¿Tú otra vez? ¿Cómo puedes estar por todos lados? Hola, Sudar. ¿Y esto fue? Sí, ese es mi móvil, gracias. Oye, ¿este es aceite de cadena? ¿Sabías que se limpia solo con este? Ahora tengo que irme. Sale mi autobús. Mut mikä sun nimi on? Joni, tulisitko huoneeseeni välittömästi? Olen erittäin tyytyväinen työpanokseesi ja siihen, kuinka paljon olet parantanut kielitaitoasi. Sen takia olen päättänyt siirtää sinut uusiin työtehtäviin. Saanko esitellä sinulle uuden työparisi? Ajattelin, että saattaisit tarvita apua asiakaspalvelussa. Moi, minä olen Celesta. Hola. Me llamo Joni.